Baro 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 kutuba. Ini. Tätäkin voi tulla. Ei tätä. Ei kai tätä ensimmäistä videota. Otetaan tuota etu. Pitää ottaa joku kaveri. Kai se ei ihan hiele tuo ukko. Olet pitänyt ottaa vähän valikoida näitä äijiä. Niin. Kaikki on samalla. Samanlaisia ukkeleita saatan. Kaksi tymppiä vaan. Joo. Oon lähellä tänne päin. Jos tonne päin vähän, pitäis mennä pyöreä. Ole kelevan sanajana. Kumpi teistä on voimakkaampi? Yang paling kuat apa? 100 kilo. Sama aja. Sama aja. Sama. Sini aku otak setoi.
varmaan kuin syy. Onko sillä antaa 30? Sitten on aina 30. Luar biasa sekali. Tapi untuk Pak ini pemilihannya dari mana Kak Sandu? Apakah sama yang lain atau gimana? Pemilihannya 30 G. Iya. Matur nuwun. Di mana dulu? Berarti diambil berapa?